Moikka! Minä olen Elina Sutela OP Koti Kymenlaaksosta ja haluan kertoa teille nyt mun uratarinan. Mä oon ollut pikkutytöstä saakka tosi kova tekemään töitä. Ja täällä OP-ryhmässä mä oon saanut työskennellä nyt noin 15 vuotta. Aloitin Etelä-Karjalan OP:ssa, mikä oli luonteva paikka. Opiskelin kauppatieteitä Lappeenrannassa, niin se Etelä-Karjalan konttori oli mukavasti siinä keskustassa ja tuli tutuksi, niin sinne pääsin yritysneuvojaksi yrityspankkiin. Ja sitten Kymenlaakson osuuspankkiin pääsin sitten fuusion yhteydessä 2012. Ja ehdin olla täällä reilu 10 vuotta sitten myyntijohtajana yrityspankissa ja viime keväänä aukesi paikka sitten OP-kotiin ja hain ja pääsin sitten myyntijohtajaksi sille puolelle, eli OP-ryhmän sisällä tapahtui alanvaihto. Tällä hetkellä työskentelen tosiaan tuossa kiinteistövälityspuolella. Ala on tuntunut tosi kivalta, aivan erilaista mitä vanha työ antoisaa ja mukavaa ja toki haastavaakin. Ja nyt urasuunnitelmiin on tulossa sen verran muutosta, että meillä on taas fuusio käynnissä. Ollaan yhdistymässä Etelä-Karjalan OP-kodin kanssa ja toukokuun alusta sitten aloittaisin OP-koti Kaakkois-Suomen toimitusjohtajana. Hienoja asioita on työuraan mahtunut ja kaiken takana on mun mielestä ollut se palo ja halu tehdä töitä kovasti. Mä oon aina marssinut yritykseen ja kertonut, että mä haluan tulla teille töihin ja näyttänyt sen palon siihen tekemiseen. Sen kautta on päässyt eteenpäin ja mä haluankin sanoa teille, että uskokaa itseenne, ihmisiin ja unelmiin. Jos unelmat sanoo ääneen, ne voi myös toteutua.